Panit blogipuolta lomenut. Joo, laitat numero käsissä. Kello 0100. Valitse yllättävin kontti. Kas se olikin Pukin kontti. Pukin tuomisia odotellaan yllätyksen tuoda Veikkauksen joulukalenteriarvot. Talvi tuo tullessaan kylmät ilmat sekä käsien ihon kuivamisen ja valkenemisen. Neutrogena Norwegian Formula käsivoide hoitaa kuivimpiakin käsiä. Valitse Intense Repair Body Lotion, jos lakkaat ihon kuivaa. 100% testiryhmästä tunsi saaneensa lievitystä kuivalle iholle. Apua kuivalle iholle. Neutrogena Norwegian Formula.